ne semmonen? Tehdään vaan. Kuva. Kuva on siellä jo. Kenes kuva se on? Mamma, papa. Mummipappa. Laita tohon mummipappa. Siihen. Oi. Kato miten hieno mummipappa tuli. Se on mummi, papa. Näin nyt sitä voidaan syödä vielä, kun se on ihan raaka. Sitten vähän painaa kovempaa, niin saadaan se irti tosta alta. Oi, kato nyt miten hieno. Mikäs tehdään seuraavaksi? Mikä kuva? Tehdäänkö tähti? No, laitetaan se tohon. Paina alas. Oho. Se on se. Otat. Oppis, me jautti. Äiti painaa pikkusen kovempaa vielä. Se tähti on se. Et sä voi kuulta sitä syödä, kun se on rahka. Et se noin paljon voi syödä. Jos sä haluat maistaa, niin sä voit tommosen pienen palasen maistaa. Tehdäänkö sydän seuraavaksi? Paina sitä kunnolla paina. Noin. No niin. Oho.